Piipabubibubibuba. Polkupyörä uutista. Siinä, siinä on mun tällä hetkellä ykköspyörä. Se on Helkama. Mä vähän esittelen sitä. Tuossa on tällaiset laadukkaammat vaihteet, Deodor-vaihteet. Mä oon vuoden ajanut sillä ja mä oon vähän laittanut tällaista naamiointitarraa tuohon, että merkki ei heti tunnista, mutta luotan Shimano tuotteisiin. Oon vuoden ajanut siltä kesät talvet ja huomasin, että noi V-tire-renkaat, niin ne ei kyllä jäällä pidä, että vaikka ne olisi kuin tyhjät, että pitää ostaa ensi talveksi varmaan nastat. Prispasta oon ostanut tällaisen Sunnyfeelin lokasuoja, mikä on toiminut hyvin. Sitten mulla on tällaiset Shimanon polkimet. Ne on joku 5 vuotta vaan, että mä oon aina siirtänyt pyörästä toiseen. Ne on ihan loistavat. Nyt vasta joutui laittaa uudet vaseliinit sinne sisään. Kun ne alkoi vähän, huomasin, että ne alkoi vähän heilua, niin sitten kun laakerit uudestaan laittoi vaseliiniin, niin siitä tuli jämäkämpi. Ketjut. Mulla on 2 ketjut, kesällä yhdet ja talvella toiset. Ja mä oon nyt 2 kesää ajanut nää ketjuilla ja ei ole vielä tarvetta vaihtaa. Viime talvella kun vaihdoin ketjut, niin piti toi pieni ratas vaihtaa, kun se alkoi luistaa 1 kesän jälkeen. Saa nähdä, että tarviiks nyt kun vaihtaa talviketjut, niin vaihtaa toi pieni ratas, mutta kyllä nuo isommat rattaatkin nyt vuoden ajan jälkeen alkaa vähän luistaa. Mutta ei vielä pahasti. Se huomaa, että polkaisee vähän tyhjää välillä. Se huomaa noista uusimmista rattaista, että niiden vaihtoväli on paljon pidempi kuin sellaiset 8-lehtistä Shimano vanhan tyyliset. Niitä saa koko ajan vaihtaa niitä rattaita ja ketjuja, että ne kuluu tosi nopeasti. Toi on 11-lehtinen. Sitten keskiö alkoi rakaa vuoden jälkeen, sitten kuului sellainen naks aina polkaisulla. Ja mä ostin nyt tällaisen XT Shimanon keskiön siihen ja vaihdoin. Piti ostaa uusi työkalu tuohon Halotech keskiöön. Niitäkin oli ilmeisesti 2 kokoisia, että se vanha lähti sillä uudella työkalulla, mutta sitten uuden joutui pyörittää käsin paikoilleen. Mä en viittinyt ostaa siihen uutta työkalua. Jarrut, Tekronin jarrut näkyy tuolta taustalta. Olen huomannut, että alusta toimii hyvin noin kaikki halvisjarrut, mutta sitten alkaa vähän luistaa, mutta ei vielä mitenkään pahasti. 1 kerran olen ilmannut noita takajarruja kokonaan. Siihenkin piti ostaa se uusi silvauskitti, kun edellisissä jarruissa oli tietenkin erilainen. Sitten mulla on tää mun lempi ketjuöljy tai vaha Reksi. Sitä mä laitan aina, tiputan tonne ketjujen tuolla on tällainen pyöreä tuolla, niin siihen päälle aina 1 tipan. Ja tuo on ollut tosi riittävä. Se on riittänyt niin mun pyörää ja lasten pyöriä vaimon pyörää vuodeksi. Sitten satulatolppa. Mä pidän sitä vähän aina
ylempänä, niin mä huomaan, että yksi pyörä mulla on rikki silleen, että se oli liian ylhäällä satulatolppa, niin sitten se naksuu. Sitten se kaikuu tuo rungossa ja sitten se meni poikki, antoi tuo runko periksi. Ja nyt mä oon ostanut tuollaisen pidemmän satulatolpan, niin se menee syvemmälle tuonne rungon sisään, niin siitä ei tule sellaista naksumista. Satulan Matin vanhasta okkaanosta, kun se oli niin hyvä. Hyvä. Mitäs muuta? Sitten mä oon laittanut tuollaisen juomapullotelineen. Se on muuten hyvä, mutta siihen 1,5 litran pullo kun laittaa, niin se töyssyys lähtee irti, että siihen pitää laittaa aina kuminaa. Ja sitten noin 0,5 litran pullo on vähän pieni yleensä. Ohjaustangon laakeri on heti aluksi. Laitoin vaseliini, ei olisi kyllä tarvinnut, se oli ihan hyvin vaseliini. Se tuli itse asiassa ylimääräinen ääni tuli tuolta satulatolpan sisältä. Mä luulin aluksi, että se tulee tästä ohjaustangon laakerista. Sitten mä oon Prismasta ostanut tuollaisen hienon kori. Mä en tykkää selässä pitää pyöräillessä mitään. Tuo kori on hyvä. Tässä on edes tällainen, tää etuvanteen keski on tällaisella puulteekin, mikä on mun mielestä tosi hyvä, että sitä ei varkaat pysty niin helposti varastaa. Tuo pikalinkku on vähän sellainen, että sen saa tosi nopeasti irti. Sitten mulla on tällainen ergonominen tanko. Mä oon aina pyörästä seuraavaan laittanut tangon, että siinä saa vähän sellaista pystympää ajo-asentoa. Se on ehkä vähän mukavempi. Sitten mä oon Prismasta ostanut tällaisen Hellmannin kahvat. Mulla ei hermo kestä, jos ne kahvat pyörii koko ajan siinä ajassa. Se dojan tollasille ruuvikiristeillä kiinni. Nekin kuluu aika äkkiä. Nääkin on ihan siläät. Ne ei paljon maksa, niin voi ostaa aina uutta. Sitten tästä jarrujen ilmauksesta. Niin mä yritin aluksi tosta kiinnitysruuvin kohdalta ilmata niitä. Se oli väärä. Se oikea ilmausreikä on tossa keskellä. Tostakin meni silleen reitti sinne öljysäiliöön. Että on kyllä niinku todella tyytyväinen tähän pyörään. Takakeskiä alkoi ottaa vähän kiinni. Sitten mä noin keskien laakerit laitoin niihin vaseliiniin, kuulalaakeri-vaseliiniin. Ja sitten mä huomasin, että se laakeripesä, siellä oli pieniä jälkiä varmaan ajanut alamäkeen niin lujaa, että se olisi iskenyt niihin laakereihin, mutta mä en välttämättä yleensä heti rupea, jos osan saa niin vaseliinilla toimii, niin en rupea heti vaihtaa. Nyt eturengas pyörii tosi hyvin vuoden jälkeen ja takarengas. Että on kyllä niinku tyytyväinen. Tämä oli mun ensimmäinen sellainen vähän kalliimpi pyörä Prismasta. Olisiko ollut 900 €. Nyt huomaa, että kestää paljon paremmin. Erityiskiitokset Veloccille, että se on opettanut mua näiden pyörien korjaamiseen. Sitten kun on vähän rahaa, niin se on kaikki pakko tehdä itse. Niin sitten on ollut kyllä paljon iloa, että on kyllä niinku edestakas saanut niitä videoita. Että polkupyöräuutiset sitten ensi kerralla lisää mun pyöristä. Mulla on muutama pyörä lisää. Mutta tää Helkamani on ollut kyllä tyytyväinen.
Heippa!